tämmöisellä perällä kuin tämmöisellä. Tää on lähdetpänä ahmeen näköinen. Häh? Hei, videon päälle. Moi, me ollaan täällä tänään oltu Eikö muutama mulla aina oltu tunti. vittu porukalla? Tää näkyy vähän tälle erikoisesti, älä kähimätäkö minkään takia. Elikkä tänään mä oon opetellut tekemään erilaisia asioita, esimerkiksi kuuntelemaan ihmisiä, vaikka mua ei kiinnosta niiden jutut. Ei, sillä on Eikö video mä teen päällä. YouTube-videota? Niin mun piti sanoa, että mun nimi on tosiaan Aada. Mikä firma? Ahonperän Mafia. Tampereen Mafia. Ahonperän Mafia yritys pitäisi osakeyhtiö tehdä muuten sun nimissä. Ei niin, tää oli YouTube-video eikä vittu. Ei se haittaa, vittu puhutaan vaan. Mun pitää laittaa tää Riikon sähköpostista. Niin ei oo työhön. Niin joo. Oikeesti. Tai paitsi mulla otsi vitun noi YouTube-tunnukset, niin mä voisin laittaa vittu, se hei, sen. nyt on paha. Tää on tää Flash. Nyt kun mä saan kähiä, että joulupukki tulee tuolta ovesta. Kiitos. Jos näin paljon vaivaa, että mä lähden messiin kyllä tällä. Sä näyttäisit ihan vittu tuolta Michael Monroelta. Oh my god. Vähän meni metsään. Tää on Flash. Vittu tiedätkö? Tai Dumbledore. Niin, Joonas, kahtsellaan viimeistään sitten toinen päivä se. Dumbledore. Pitäisikö mä vaihtaa numerot tai jotakin? Joo, mä tuun vielä katsomaan. No sitten. Sitten. Niin meinasitko sä käydä kumminkin Kuopiossa mutkaa ja sitten tulla vielä takaisin? Ei, Kalajoella. Niin Kalajoella vaan. Joo. Tossa Onko se heppo kun lähdetään? Meidänkö oikeesti että riski? Onko kirkkonummi hereillä? Se on se elämä. Rambo. Olisiko mitä puukkoa vielä? Mulla on tässä. Anna mulle puukko. Mun pitää näyttää mun YouTube-katsojille, että minkälaisen puukon mä oon itse asiassa tähän nyt saanut haltuun. Häh? Melkoinen. Ei sulla vittu oo mitään vittu puukkoa. Vittu. Ai ei. Mun postimerkkiveitsi on se yllessä. Niin, se on postimerkki veitsi. Mummo on ottanut multa kaikki Jumala muut alkaa pois. liikkeet olemaan tommosen 60 Ja piilottanut ne. ne. Annapa mulle se pikkunen hedelmäveitsi Ei se on sieltä. tuolla vittu vessassa. Itse asiassa mä oon koristellut tän ite. Ei se oo sun. Sä oot koristanut. En mä oo sanonut, kun mä sanoin, että itse asiassa mä oon koristellut Se on tän. hienosti koristeltu. Siinä lukee, että tapa nyt ja kuole myöhemmin. Niin. Se on vähän niinku silleen... Tosi kauniisti sanottu niinku. Mihin tää laittoi mut Medical Kidnap sivulle? Tuossa saa olla tuolla taustalla video. En mä oo tämmöiselle kyllä mennyt. Mitä? Mitäpä katsoa sitä alta? Eikö niin? Mun pitää mennä nyt sinne oikealle sivustolle. Tää olikin Dark Web, niin onko kummaa? Pitäisikö... Tämä. Mä alkaa striimata jos on kikisä vaan vittu. Vittu kun tää toimii vähän hitaasti tuolta kameralla. Aloitanko vittu striimaa kikisä vittu ja sitten vahingossa näkyykin. Twitchissä vittu. Senhän saa rahaa. Kikisä saa kans rahaa. Missä? Kikissä, kik.fi. Mä rekisteröidyn nyt Ne johonkin striimaa, että Riikon saa niin vittu. nimellä. Miksi sä vaan lähetän niitten muuten striimiin? Ne saa jostakin viikosta, kun ne tekee subatoni. Niin ne saa sitä monta kymmentä tonnia. Ei kun mä oon jo rekisteröity nyt tänne Riikon nimellä. No ei vittu. En mä muista näitä. Ei vittu. Kamera yhtäkkiä ponnahti tuohon, vaikka mä en painanut siihen. Hyi, mä en kyllä tiedä. Vitut meikähän seiso mitä vittu vaikka. Voit testata vaikka jos haluat. Jätkää. Mä en katso tuu. Miksi tää vittu ei ota mun kosketusta? Toi kamera lagittaa tän koneen. Mut mä haluan, että se on päällä, että tää on todellista tää meininki. Mä unohdan koko, että se on pois. Eikö sit päällä? En mä nyt pelaa Simsia. Se saattaa vaarantaa mun käyttäjätunnukset EA:lle ja sit mun tili häkkeröidään ja mä en saa mun kalliit jutut. Vois joskus myyä mun EA-käyttäjän. Vai sen kyllä onko paljon niinku toki arvokasta siinä? No siis mä oon käyttänyt siihen melkein 700 €. Miten sulla sillä on? Ihan vitusti niitä päkkejä vittu. Ne on vitun kalliita. Jos siinä on Vittu sun näkkää kyllä vittu. Joo, mut mä oon oppinut olemaan silleen niinku kärsivällinen. No mä kohtaan, että 90 tuntia sitten lataus jonkun se datasave. No mitä tää vittu tekee? Mä en painanut kyllä vittu siitä. Nyt pitäis vähän niinku keskittyä. Mikä tää on tää? Joku kamera. MP4. Joo, se on kamera. Joo. Tai sitten vuosi. Eikö? Jaa, ei mun kyllä se vittu kamera on Outlook. Vittu homo ei sovellus. Lestadialaiset käyttää mikä toi Blame on?
Se vaan blame. Se on niinku silleen... En mä tiedä mitä vittua ne tekee. Avaa nuo. No nää on vaan näitä, tässä readmissä on vaan aina noin niinku, tai silleen tietoa. Ja... No mä en tiedä vittu, mitä tietoja ne on. No oli jotakin... No oli siis jotakin... Surround. Mä vaan etsin netistä, että malware download free, ja sitten tuli paino... Mikäs tonne avautui? Miksi mä saan sitä nousta? Kato, tonne avautui joku, se hävisi. Tuonne oli. Niin, se luki EA Sports. Vois nopeasti skannata tuon kone. Mitä? Onko Mitä? On vitu sepä. vittu suihkutettavaa hoitoainetta ja vittu joku No hyvä katsopa sieltä mun hyllystä ei lue mitään, niin se purki se lukki. Mä en oo riskeeraa ja lähteä oikeesti. En. Mä aion näyttää vittu hyvä. Se on hyvä. Ei vedä siellä. Nyt taas täällä menee joku ihme-juttu vaan. Oikein. Vieläköhän tää selittää sijaan. Riskeeraa vittu. Musta tuntuu, että tää, niinku, tää Python-sovellus on mulle niinku maskotti. Mutta 30 päivää vittu. tiedätkö sä mitä mä mietin tuossa? Mitä? Mä mietin tuossa, että me ollaan kyllä aika pikkasen kivasti